Ja vielä rap-musiikkia. Räppäri OG Ullamaija on nuorten miesten keskuudessa suosittu hahmo. Pelaajien suosimassa Twitch-palvelussa räppäri jakaa arkeaan ja tarjoaa seuraajilleen väylän tuulettaa tuntojaan. Tapasimme Roisista kielestään tunnetun räppärin hänen kotikaupungissaan Kuopiossa juuri ennen keikkaa. Lavalla OG Ullamaija sanailee päihteistä sekä petollisista naisista ja käyttää rajua kieltä. Räppärin kuvaamissa live-lähetyksissä meno on rauhallisempi. Niissä kokkaillaan, tehdään lattiaremonttia ja reissataan. OG Ullamaija eli Tatu Varvikko on Twitchin suosituimpia suomalaisia. Twitch on verkkoalusta, jossa käyttäjät striimaavat pelaamista tai muuta arkea. Käyttäjistä yli 70% on poikia ja miehiä. Tiedätkö mistä mä nousin julkisuuteen? No? Kun viime videossa Ronnie imi mun munaa 24 tuntia poppulinnassa, vittu huppi. Vittu runkkaa niin kovaa. Mutta saatana Suomit vitsissä ei ole ikinä nähty semmoista saatana systeemiä. Ehkä jopa valitettavasti, mutta näin se menee. Juopottelu ja hurupäinen sekoilu näyttelevät Varvikon videoissa isoa roolia. Tulee perjantaina Yle joku. Huumori on ronskia, pippelivitsit viuhuvat videoissa ja chatissa. Joskus meininki menee vihamieliseksi. Mikä täällä nyt on hätänä? Käytöksen alta paljastuu usein pahaa oloa. Sitten kun kysyy, että mikä on hätänä, niin sitten se tuleekin se oikea vastaus, että mikä oikeasti on hätänä. Sitten niihin on kiva paneutua niihin asioihin ja sitten ei pelkästään minä ja se, joka vittuilee, vaan myös niin kuin muutkin sitten. Se on paljon samanlaisia ihmisiä. Enemmistö Suomen syrjäytyneistä nuorista on miespuolisia. Varvikko arvelee, ettei poikia ehkä opeteta puhumaan tunteistaan. Nuorempana hänenkin oli vaikea avautua. Striimaaminen on auttanut siihen. Mulla on kyrpä ja sulla ei. Huomaa, että muutkin siellä toisella puolella avaa kaikkia asioita, niin se on helpompi itsekin avata. Eli tavallaan sä voit tarjota vertaistukea sun seuraajille. Ja he myös mulle. Aivan. Joo. Se on ihan vuoropeli. Yhdenlaista terapiatyötä ovat myös OG Ullamaijan keikat. Kun räppäri komentaa yleisöä nostamaan keskisormet ilmaan ja haistattamaan pitkät, on siinä jotain kumman puhdistavaa. Anna menee joku juttu, mistä ollaan sekaisin, niin kaiken. Semmonen biisi.